On taas kohta 5. Tuleekohan tällä ketään enää? Sillä joulupyhinä töissä ei tässä mitään järkeä. Ei tässä Täällä ole on kyllä, mitä kaupata ja sauki. niin alipalkattuja kyllä. Ollaanko me sauki? Ei täällä ole käynyt ketään koko päivä. Ei täällä ole käynytkään. No niin, Tulee itselle. hyvää päivää. Ollaan Morjesta. Te olette noita tekniikan poikia vai? Joo, siis me ollaan tää päivä. Kiitos. Mitä? Semmoista asiaa vaan kun pojan kanssa tässä jouluostoksille lähdettiin, niin poika pelailee aika paljon. Pelailee tietokoneella, niin ja mulla on noita työhommia, katselen sähköpostia katselen, niin modeemin nopeudet ei riitä sähköpostiin enää, että pitäisi vähän enemmän saada kerralla laatua niitä elokuvia. Niin, modeemi. Se on modeemi. Pojalle siis. Uutta modeemia. Hei, kuule tuli hyvään aikaan, niin kuule. Oikein päin. Näin päin, kato näin. Tässä on ihan Suzuki. Suoraan Japanista tuli. Ihan eilen tuli. Suzuki modeli. Tekee ihan Suzuki tuli. Sitten on nyt tää ihan uusia malleja, että tää on siis aika tyyriski, mutta katsotaan sulle kuule hyvä hinta ja onko sulla piu? Mitä? Ei oo, kumpaa? Piuhaa, no hei kuule, piuhaa laittaa, se tulee halvalla siihen päälle, Kristi demonstroi, että sehän siis itse ihan siis, sehän on ihan täyttä kultaa, niin kato, siis tuut katso, sehän on ihan täyttä kulletusta, että langattomat olisi hyviä, ei se kato oo, että siis, nykyään ota sormi pois. Älä ei koske mun poikaa. Ota sormen pois, niin kato, kun me nyt näytetään, kun tehdään. Minun poikani saa laittaa sormen ihan mihinkä se haluaa. Sieltä voi tulla sieltä voi tulla sähköisku, tosi tosi vaarallista. Tää laitat sit suoraan, tää on ihan suoraan purettu. Niinku parempaa, että tulee tietysti paremmat yhteydet, voi niitä työhommia ja katsella sieltä telkkarista. Niin, pistät sen, otat sen käteen nyt, Niin, sieltä ei tuu vielä mitään, missä se olisi seinässä kiinni. Ja kuule, laitetaan siihen vielä varapiuhaa päälle. Sinne se meni. Älä, se voi sattua kyllä aika äkkiä. Täällä on näitä portteja lisää. Täällä on portteja. Voi katsoa maksukanava. Niin, siellä on varmaan sullekin löytyy ihan sopivaa niin, siis Animal Planet. Mikä kiinnostaisi ihan silleen vaan, että kun sä tulee niitä ohjelmia, niin kuinka paljon siellä on miehiä niissä? No onhan niissä kyllä, että kyllä sieltä löytyy ihan joka makuun ja kuule tuossa pistetään. Kun poika kattelee niitä niitä autojuttuja. Animal Planetilla niistä tulee uroksia ja uroksia. Tässä kuule huippunopea Ethernet tulee kaupan päälle. Sitten tulee vielä kuule kaupan päälle, että tuolla asennat siihen. Ja sitten on ollut näistä uusista nää on hyviä vehkeitä, mutta nää välillä rupee oikuttelemaan. Niin jos sen verran. Se rupee toimii. Se on ihan tavallista. Onko siellä paljon, tai siis, niin autojuttuja varmaan. Autojuttuja löytyy paljon miesten keskestä ja kuule kun nyt joulusta puhutaan, kuule jouluksi tommonen ja sitten kuule kun sä laitat niitä työjuttuja, niin laitetaan paperipaperia päälle, aitoa paperia on suoraan Kiinasta sekin. Suoraan Kiinasta ja kuule, tää tulee ihan suoraan kotiin kuljetuksena, tää on tiukka hinta, tuon on OVH on 50 ja tuon piuha ja modemin on 20, niin pistetään kuule 5,5. Se on aika kallis. Niin, kuinka tiukka sä, kuinka tiukka se hinta on, että... Kuule 5,5. Ei, vähän jos tiukempaa sais tehdä. Jos 5 saat tulla kaupan päälle. Saat kaupan päälle tästä uuden kuule mikä toi? kiristimen modemein. Ja muut sen kaupan päälle kuule kiristää sitten oikein kunnolla. Sä varmaan kiremmän suuntaan tykkäät, niin kiristetään sitten laitetaan se kaupan päälle, niin se on tasan 5. Ja sulle ei varmaan ole virustorjuntaa. Sulle ei varmaan virustorjuntaa. Kun sä haet niitä eläintyövideoita. No ei mulla oo semmoista mitään tautia virus. Niin joo, siis on mun. Niin ei oo. Onks meillä? Ei. No hei kuule. Tämmönen. Ei, älä. Mä oon tässä töissä. Saaks sillä? Tässä. Saaks jotain suojat? Tällä saa suojat mihin vaan. Se on helvetin hyvä. Se on mammi. Se tulee suojattuna, mutta ei kuule, hei se tulee kaupan päälle. Se tulee kotiin kuljetuksena tulee. Tuleeko se meille kotiin? Tulee kotiin kuljetuksena. Juu. Mä vien pojan tosta tonne. Joo, pojan vie. Tulkaa sitten. Me tullaan kotiin. No niin. Me tullaan. On ja joo. Hei. Vau. Tää ei oo
Tää löytää sieltä sivustot ne uutiskainen, mikä Bondake. Hei! Oliko tää se kotiin kuljetus? Joo. Kato, tuolla on ne, hei! Joko se tuli, joko sä tuli? Perään! Tulkaa tänne. Ei me vittu tulla. Tuu asentaa se turva mulle. Hei, ja suojaa ei ku... Mitä helvettiä? Poika, mitä helvettiä? Tässä me maksettiin viikkoa.